1, 1. Ja mennään 3 oikein loiva lopussa yli ja vasen täysin lyhyt. 5 oikein tiukka yli alas Harkko. Ja vasen K-pyöree aukee Harkko. 5. Pikkunipyltä oikein eri pyöree. 3. Vasen helppo lopussa yli 3 oikein hidas risteys Harkko. Ja vasen K loiva alku. 3. Nypyltä oikein tiukka loiva alku. Ja vasen tiukka yli. 1 oikein hidas pitkä Harkko. 3. Vasen loiva lopussa yli. Heti oikein K lopussa yli. Ja 1 alas. Vasen tiukka pitkä. Lopussa yli. 2 vasen eri. 3 oikein tiukka kirraa hidas pitkä. Lopussa yli. Ja 1 vasen hidas yli. 3. Oikein K kirraa tiukka pitkä. 2. Vasen loiva. Kirraa K pitkä. 2 oikein loiva. 5. Vasen helppo. 5. Vasen tiukka pitkä. 2. Vasen täys yli 3. Oikein helppo yli lyhyt. 5. Oikein eri Harkko. 2 oikein täys. 2 vasen helppo. Lopussa yli. Ja 2 nyppy oikein laita. 7 oikein hidas yli pitkä. Ja heti nypyltä vasen hidas pirun pitkä älä. 31 vasen helppo yli heittää. 51 nyppy 2 nypyltä vasen hidas pitkä. Alussa Harkko. Heti oikein hidas pitkä Harkko. 4. Nyppy 4. 4 vasen tiukka lopussa yli. 71. Oikein hidas Harkko. Heti vasen hidas. 1 oikein tiukka pirun pitkä. Harkot 2. Vasen K lopussa yli sisältä sumppuun. Ja oikein eri lyhyt yli 3. Nyppy 3. Vasen eri 1. Oikein tiukka lopussa yli heittää. 41. Oikein loiva lyhyt 2. Vasen K kirraa tiukka pitkä yli. 5. Oikein eri lopussa Harkko. 51. Nyt oikein laita 2 vasen eri. Pidä 1 oikein hidas. Harkko. 2. Vasen tiukka lopussa yli 5. Vasen helppo kirraa eri lyhyt. 2. Oikein helppo. 2 vasen K loiva alku. 2. Nyppy 2 oikein tiukka pitkä. 5. Vasen tosi hidas loiva alku. Harkko. Ja oikein loiva pitkä yli. 1 nypyltä vasen loiva pitkä aukee. 3 oikein hidas risteys Harkko. 120. Vasen helppo ylös 3. Nyppy 5. Pikku nyppy. Ja vasen eri pitkä aukee. 2 nyppy. Ja oikein K pyöree aukee. 3. Oikein loiva yli sisäistä 150. Vasen eri. 150. Anteeksi 100. Pikkunyppy 4. Pikkunyppy oikein eri pyöree. 5. Oikein eri lopussa yli. 4. Nyppy. 5. Nypyltä vasen helppo. 120. Vasen täys yli 3. Nypyltä vasen helppo 120. Pikkunyppy 180. Oikein täys yli pitkä 4. Nypyltä vasen täys 5. Oikein K. Kirraa nypyltä. Sieltä oikein K kirraa nypyltä 5. Nyppy 100. Vasen loiva aukee lopussa yli 5. Vasen loiva lyhyt 120. Oikein täys yli 3. Nyppy 3 vasen loiva lopussa yli pienen. 71. Pikkunypyltä vasen täys kirraa eri. Pyöree lopussa yli 100. Nypyltä oikein helppo kirraa K. Harkko. 3.
Nyppy 2 alas oikee K pitkä. 2. Vasen loiva yli pirun pitkä. 4. Vasen K yli. 4 oikein hidas pyöree. 3. Nypyltä vasen täys pitkä. 5. Nypyltä oikein helppo. 2. Nypyltä vasen eri aukee lopussa yli. 100. Vasen hidas risteys loiva alku Harkko. 2. Nyppy 150. Nyppy 150. Vasen täys pirun pitkä lopussa yli sidon vähän. Tää on se just mitä mietittiin nuotilla. 200. Nyppy 120. Jarru oikein helppo. Pitkä lopussa yli 4 vasen tiukka risteys. Pitkä Harko. 100. Nyppy ja oikein täys lopussa yli 7. Nyppy 3. Nyppy 7. Nyppy sido 100. Siihen sido ja vasen eri yli 1 oikein hidas. Eikö tämä ole se sidopaikka? Ja vasen eri yli 1 oikein hidas. 2. Nyppy 5. Nyppy 101. Nyppy 3 vasen tosi hidas pyöree alussa Harkko. 1 oikein hidas pitkä yli. 7. Vasen täys yli 100. Pikkunyppy 150. Nyppy 4. Nyppy 120. Vasen loiva, kirraa vähän. 4. Nyppy 7. Vasen helppo pitkä 7. Oikein hidas pyöreä risteys Harkko. 7. Nypyltä vasen täyskirraa K. Ja oikein täys pitkä. 3. Pikkunyppy 120. Nyppy pudottaa 3 oikein tiukka pitkä aukee yli. 5. Pikkunyppy 2 vasen loiva. Kirraa K pitkä. Eli vasen loiva kirraa K pitkä. 4. Nyppy vasen laita. 3. Oikein eri yli. Aukee. 3 vasen täys lopussa yli. 150. Nyppy 100. Vasen K pitkä. Aukee. 4. Oikein eri lyhyt. 4. Nyppy 4. Oikein tiukka pyöreä kivi. Oikein tiukka pyöreä kivi. 120. Oikein eri yli pienen pirun pitkä. 200. Pikkunypyltä vasen tiukka loiva alku. Aukee lopussa yli. 4. Nypyltä oikein eri 3 oikein tiukka risteys Harkko. 5. Vasen täys yli 2 pitkä. 7. Oikein täys lopussa yli 5. Pikkunyppy oikea laita 5. Nyppy keskeltä 100 maaliin. Oikein täys yli 4.